Käytännössä TLM-porukan kanssa me ollaan esimerkiksi järjestetty lasten pulkkakisa ja kerätty roskia tienvarsilta. Me halutaan auttaa käytännössä ja saada ihmiset hymyilemään. Päivä ja hetki, kesä rientänyt on pois, muuttolintujen aurat, taivas kaipuuna soi. Kuuluu kaiku tuolta kaukaa takaa tuntureiden, jutaa Lapin lapset kokoon Jumalansa kiittäen. Yli aapojen ja soiden jängän kaksilauttaisen, uuden ylistyksen joijun laulaa kansa pohjoiseen. Talvinen kylmyys, lumen alle nukkumaa. Mulla olisi siitä näky, että Tunturi-Lapissa ja koko Lapissa niin vois oikeasti ihmiset ja seurakunnat ja uskovat uudistua ja yhdistyä. Anteeksanto tarjotaan. Kuuluu kaiku tuolta kaukaa takaa tuntureiden, jutaa Lapin lapset kokoon Jumalansa kiittäen. Yli aamojen ja soiden jängän kasvaa. Mitenkä pitäisi kohdata ihminen niin hengellisissä asioissa? Minun mielestä on tärkeää se, että kohdataan ihminen ihmisenä. Keväinen kirkkaus, taas tulvipuroissa veet, nuo tunturikoivut. Jeesus antoi meille yhden käskyn ja me voimme toteuttaa sen vain rakastamalla toisiamme ja olemalla yhtä, niin kuin isä ja poika ovat yhtä. Taakat isän eteen nyt tuo. Kuuluu kaiku tuolta kaukaa takaa tuntureiden, jutaa Lapin lapset kokoon. Näyttää esimerkkiä ja tuoda ilosanomaa kaikille ihmisille ja sitä kautta antaa toivoa. Uuden ylistyksen joijun laulaa kansa pohjoiseen. On yötön yö, kuin yhtä päivää kaikki vaan. Laulu Kaiku tuolta kaukaa kertoo jotain olennaista siitä, mikä on meidän kristittyjen tärkein tehtävä. Ylistää Jumalaa ja rakastaa toinen toisiamme. Mikä on sen parempaa kuin tehdä se täällä Lapin ihanassa luonnossa. Saako pian tämä maa? Kuuluu kaiku tuolta kaukaa takaa tuntureiden, jutaa Lapin lapset kokoon Jumalansa kiittäen. Ja että me oltaisiin kaikki niin samaa perhettä, Jumalan perhettä, kuulumaan mihin seurakuntaan tai kirkokuntaan tahansa. Yhteisesti olemaan siunaamassa ja rukoilemassa toisten puolesta ja ohjaamassa vain Jeesuksen ja Jumalan yhteyteen ihmisiä. No niin, hyvää päivää. Tässä on Rannajäskön Samuel ja yksi TLM:n tavoitteista on uudistaa ihmisiä. Eli miten uudistaminen tapahtuu? No se tapahtuu, että otetaan ne likaiset ja semmoiset tavalliset vaatteet pois, mitä meillä elämässä on. Ne on semmoisia tapoja ja semmoisia asioita, mitä me ollaan totuttu pitämään. Ne ei ole mitenkään hyviä ja niitä on vain kivaa tehdä ja pidä. Ja mitä sitten voidaan tehdä, kun meillä on vaatteet pois? Me voidaan lähteä uudistamaan itseämme ja tehdä semmoisia asioita, mistä me ei olla ollenkaan varmoja. Ja semmoista, että kun jää alkaa murtumaan tietyissä tilanteissa, me voidaan sitten oikeasti olla ja nähdä, että miten asiat alkaa muuttumaan, kun me tehdään jotain, mikä saa meidät pelkäämään ja että me ollaan ulkona meidän mukavuusalueesta. Tällä kertaa me murretaan jäätä ihan näin konkreettisesti.